tässäkään kenttäkokeessa se ei ole todellakaan valmiin. Pikkusäätöä vielä, että tulee kaiken mullistava lainvalvontaviranomainen. Tähtää. Lukitse. Nauhoita. Tuuvit. Stop. Puoli sekuntia taaksepäin. Ja toista loopissa. Tuuvit. Päällikkö ei taida pitää minusta. Roskaa. Päällikkö ei tajua hyvän päälle. Ehkä ripaus inhimillisyyttä auttaisi. Testataanpa. Oho. Murtonen, se olet sinä. Kuka puhuu? Sinä se olet, Murtonen. Joudun pidättämään teidät. Olette täällä luvatta. Älä valtion virkamiestä! Älä! Mikä helvetti? Vahingottumattomana tai kunnossa tulette mukaani. Senkin sika uhrasi panttivankisi. Saatana on liikkunut viime yönä yksinään näissä tiloissa. Pitääkö se paikkansa? Poistutko viime yönä tästä huoneesta? En tietenkään.
Saatana hyypiössä näet joka ikisessä turvakameran kuvassa. Sä oot sotkinut ja rymynyt mun toimistossa. Keskeytämme tänään kevyesti keskipäivällä ohjelman ylimääräisen... Ehkä se on joku muistijälki aivoissa. Se on kävellyt unissaan tai... No, kuukauden pieni säätö, niin se on täysin palvelukunnossa. Saamiemme tietojen mukaan 2 ihmistä on loukkaantunut vakavasti. Toinen heistä on Maailmanpankin uusi johtaja Petrus Niemelä, joka on viety... Tuota hirviötä ei tulla koskaan tekemään valmiiksi. Sitä paitsi. Laitoksemme on valinnut uudeksi lainvalvontarobotikseen N-Corpin uusimman tuotteen Ensio 2-tonnisen. Sen ylivoimainen tulivoima yhdistettynä ultimaaliseen viihdeteknologiaan tulee pyyhkimään tämän kaupungin toimettoman ja rikollisen aineksen historian hämärään. Komissario Vartio, ilmoituu luette. Tämä on täydellinen taideteos. Ensio 2000 ei ole pelkkä lainvalvontarobotti. Siinä on yli 3000 CD jukeboksi. Siinä on internet ja ATK. Se pystyy näyttämään elokuvia. Ja on täydellinen karkki, limsa ja ruoka-automaatti. Entäpä ne poliisin ominaisuudet? Ensiolla on lämpönäkö, infrapunanäkö, putkinäkö, likinäkö. Se mitä Ensiolla ei ole, sitä ei tarvitse. Ension voimat vastaavat 10 katepillaria. Sen reaktiokyky on nopeinta, mitä nykyteknologia pystyy tarjoamaan. Mainitsiko joku tulivoiman? Ensiossa on 40 millin rynnäkkötykki, joka kykenee 80 laukauksen latauselta. Sitä vahvistaa proteeseihin upotetut plasmakonekiväärit, jotka pystyvät laukomaan 4000 laukausta minuutissa. Elkoinen tulivoima, eikö totta? Sokerina pohjalla sisäänrakennettu liekinheitin, joka pystyy sulattamaan paikat hampaista. Melkoista tykitystä, eikö totta? Mutta sehän on jo valmis. Miksi mä oon älyttömällä vaivalla rakentanut tuota protokoppia viimeiset 3 vuotta? Sanopa muuta. Sitä mäkin on ihmetellyt. Eikä tämä nyt tarkoita sitä, että haluat protokopin romutettavaksi. Laitoksella me ei ole varaa pitää 2 robottia. Ja tämä paha poika ei tunne toimintahäiriöitä. Löitte robottia viran toimituksessa. Liikkumatta lisättää. Kerääntykää vaan sinne. Tapaan kaikki. Poliisilaitos on hätävalmiudessa. Koodi punainen, siis koodi punainen. Henkilökunnan tulee ilmoittautua välittömästi asevarikolle. Henkilökunta välittömästi asevarikolle. Haavoittuneet evakuoidaan mahdollisimman pian ja siviilihenkilöt voivat poistua rakennuksesta uloskäyntejä 1, 2 ja 5 käyttäen. Uloskäynnit 3 ja 4 ovat poistuneet käytöstä. Kirottua. Hei poika. Sinä et ole aina ollut protokop. Olet siviilipalvelusmies nimeltä Arto Murtonen. Miksi kerrot sen vasta nyt? Vittuillakseni.
Nyt sinun on pysäytettävä Ensio. Vauhtia! Kaupunkiin on julistettu poikkeustila. Menkää koteihinne ja pysykää siellä. Poistukaa välittömästi. Kadulla ei ole turvallista. Kun vaara on ohitse, siitä ilmoitetaan Yleisradion kanaville. Poistukaa! Joo, tuo Siltala lähti justiin kahtelemaan. Itse jäin tähän tiesulkua pistämään päälle. Evakuomin käsky on tullut puoli tuntia sitten. Ääliö, poistukaa tietää. Seis! Sinne ei saa mennä! Siellä on vaarallista! Odota. Lasken kiinnostukseni. Vaarallista on. Eipä näytä kiinnostavan. Liikkumatta saastainen puolirobotti. Teillä on 20 sekuntia aikaa antautua. Teillä on 3 sekuntia aikaa antautua. Teillä on 10 sekuntia aikaa antautua. Auta, Einari. Minkä teitte? Irene. Etkö pysty parempaan, läskisoikko? Perkelee ryssä helvetin koneet! Akatappoitte! Tuu hakkee voita siihen leipäs päälle.
No mikä mies ja mikä komppania? Murtonen. Arto Murtonen. Murtonen? Et kai sinä vaan on niitä haapavetisiä murtosia? Ei, asun Itä-Tuirassa. Kuulehan itätuiralainen. Tiedätkö muuten kenen pyörä oot varastanut? Minä olen poliisi ja minä tarvitsin sitä virkatehtävässä. On pyörä! Kuulkaa kansalainen, minä pidätän teidät, jos ette ole hiljaa. Pyörä tänne! Se pyörä tänne, perkele. Voi hyvä Jumala, soittakaa jonnekin. Mies jäi just auton alle.